teette? Rakennetaan meidän majaa. Ja tää naula on ihan itse jumissa. Noin. Me rakennetaan tästä osasta ja näistä toista laudoista kohteita. Hyvä, se voisi olla siinä. Me ammattaa lauta voisi tähän näin. Koote? Usva, pura ne laudat siitä. Ei, tuota kohteita ei voi tehdä. Eikö se tajuta? Varo. Mut pistetään se. Ota, mä irrotan tän kohteita. Okei. Toisena ja kolmantena päivänä oli kattotuolien vuoro. Meidän taloon tulee erilaisia eri korkuisia sisätiloja, joten siellä tulee myös erilaisia kattorakenteita. Toiseen päähän tulee parvi makuuhuoneiden päälle, keskelle tulee se korkea iso tila ja toiseen päähän tulee vielä käyttöullakko, joten kattorakenteitakin on kolmenlaisia. Parve- ja käyttöullakon kattotuolit asennettiin ensin. Ne tulikin valmiina ja nostettiin nosturilla paikoilleen. Asentajat sitten kiinnitteli ja katsoi, että menee täysin oikein. Kaikki onkin mennyt tähän asti ihan todella hyvin. Meillä joitakin pieniä ongelmia oli aikataulutuksessa, mutta kaikki on ollut niin joustavia tekijöitä, että nekin on saatu sit sumplittua ja mentyy hyvin aina eteenpäin. Meillä ei olekaan tullut vastaan mitään isompaa vastoinkäymistä, mikä tuntuu välillä vähän epätodelliselta, koska on niin paljon kuullut muilta rakentajilta, että mitä kaikkea hankaluuksia on eteen tullut. Joten toivotaan, että tämä meidän rakennusprojekti jatkuu loppuun asti näin hyvin. Korkean keskitilan rakenne tehtiin tavallaan paikan päälle, eli valmiina tuli se kurkihirsi ja kantavat rakenteet, eli semmoiset pystypalkit. Ne nostettiin nosturella paikoilleen ja sitten sen jälkeen asentajat asensi vielä tämmöiset pitkät sivupalkit, mistä sitten muodostuu se kattorakenne. Kolmantena päivänä ehdittiin myös asentaa päätykolmiot ja räystäät niiden suojaksi. Pystyttäjät oli kyllä tosi ammattitaitoisia ja toimivat todella hyvin yhteen. Pystyttäväthän he 40 taloa vuodessa ja se kyllähän näkyy heidän työtahdissa ja siinä ammattitaidossa, mikä heillä on. Kannustalon pystyttäjät oli meillä 4 päivää. Sade ja tuuli yritti välillä vähän häiritä meidän työtä ja heidän työtä, mutta silti pystytys meni todella reippaasti ja hienosti. 4. päivänä jatkettiin aluskatteen ja kattorooteiden asennus loppuun sekä tehtiin kaikki viimeistelevät työt. Nyt se on sitten asentajien puolesta valmis ja meidän vuoro jatkaa. Tuleeko tästä oikeasti näin korkeaa? Ajattelen nyt. Mut on tässä ihan hirveästi vielä tekemistä. Niin, että nyt pitäisi miettiä, että mistä sitä aloittaa sitten tästä näin. No niin, mietin nyt. Vai jätetäänkö tämmöiseksi? Pyydä pois. Mut siis nyt siis tulee pellit katolle seuraavaksi, eiks vaan? Joo. Ja sit rännit ja kaikki muu kattoturva. Ja sit pitääks sit seuraavaksi tehdä tätä lattiaa. Joo, lattiavalu. Tai eristeet lattiaan. Mm. Eli seuraavaksi pohalletaan se lekasora ja sit siihen tulee foumi. Joo. Sit lattialämpökaapelit. Se verkko ja lattialämpökaapelit siihen päälle. Joo, ja sitten tulee valu. Joo, ja sit ruvetaan miettimään mitä tälle tehdään. Oi apua. Eli toi pitää nyt, kaikki toi katto pitää eristää. Tuleeko siihen joku? Joo, katto eristetään, mutta en mä tiedä. Tarvii ruveta kattelemaan sitä. Ja sitten täytyy tehdä toi paarallinen lattia. Mut se pitääkö se tehdä nyt ennen kuin
tulee se lattialämpökaapeli? Ei tarvi. Ei? Ei, ne tulee tekemään sen myöhemmin. Ne tekee sen myöhemmin, okei, okay, hyvä. Tuliko tästä ne vähän liian pieni kumminkin? Miten niin? Jos tuossa istutaan ja sohvalla katsotellaan takkaan, niin se on melkein takassakin. No ei, no tässä on se keittiön saareke. Sitten on joku metrin verran, että pääsee kulkee. Sitten joku metrin verran, että on sohva. Niin jäähän tähän ihan silleen niinku reilutti. Niin kun ei se takkaa tässä, ettei se takkaa sit itessään lähi jostain tästä. Ettei se takkaa tuu tähän ihan etureiluttaan. Ei varmaan. Siis kuitenkin tää seinä on vasta täällä, niin onhan tässä. Ja sit tähänhän jää tosi paljon tilaa. Tähän kun tää aukee sinne eteiseen tää käytävä. Niin voi nyt sohva olla tästäkin. Näin päin. Et tuot kuljetaan vaan takaa ja sit tossa jotkut noja tuolla. Seuraavassa jaksossa fiilistelläänkin vähän uutta taloa ja asennetaan kattopeltejä.